Now that the album is released and the tour is underway, it's good to rewind the documentary tapes a bit and go to a very chilly warehouse to follow the very first tour rehearsals. Treeneistä jäi se fiilis, että biisit saatiin yllättävänkin hyvin kasaan. Että muutama lisäpäivä nyt ei välttämättä olisi ollut pahitteeksi. Oltaisiin saatu treenattua vielä vähän lisää biisejä, mutta meillä on New Yorkissa vielä 2 päivää ja sitten lukematon määrä soundcheckia, että keritään ottaa muutama lisäbiisi haltuun, mutta pääosin niistä jäi erittäin hyvä fiilis. This ancient unseen stream, a shudder before the beautiful. Uudet biisit on uusia biisejä sillä lailla, että niissä on tiettyjä muistamisia ehkä vähän enemmän vielä. Mutta toisaalta niitä on myöskin suuri mielenkiinto soittaa. Kaitsu siellä tietysti uutena miehenä ja rytmiryhmän olennainen osa. Ja sen mä huomasin, että kyllä Kaitsulla on sellainen vähän enemmän vanhan rockin lähestymistapa verrattuna Jukan soittoon. Jukalla on enemmän takapainosta, bassaria, raskasta sellaista. Nimenomaan niin kuin heavy-tyylistä. Kaitsulla on sitten taas sellainen, että miten mä nyt sanoisin. Jos mun pitäisi vetää tässä niin kuin semmoinen nopea ero jostain legendan kautta, niin sanotaan sille, että Kaitsulla on enemmän Ian Pace kuin Jukalla oli enemmän John Bonham. Miten treenasit settilistan vanhat biisit? Mä vedin ihan niin kuin tein arrit itselleni paperille. Eli kirjoitin biisit ihan niin kuin suurin piirtein nuotin, niin kaikki lapuille. Eli blokkasin niin kuin Jukan jutut sinne. Ja itse asiassa täytyy sanoa, että mulla meni Storytimein keskiosassa on semmoinen helvetinmoinen hässäkkä, mitä ei tavallaan moni edes tajua, kun kuuntelee levyä, että mitä siellä tapahtuu, mutta siellä on niin kuin 16 tahtia, ensin mennään semmoista tiettyä patternia, sitten tulee 8 tahtia toista patternia ja sitten tulee vielä 2 kertaa 8 ja 1 kertaa 7 tahtia. Eli periaatteessa siellä on semmoinen ihan järjetön hässäkkä, missä mulle meni 2,5 tuntia laittaa se paperille, koska sitä ei niinku levyltä ei tavallaan saanut sitä kuvaa, mutta mä katsoin sitä Showtime Storytime DVD:tä, niin sieltä blokkasin sen niinku nuotti kerralla. Se on niin hieno juttu, että se on pakko soittaa, niin kuin oikeasti menee. Nämä on mun mielestä tärkeitä juttuja, että myöskin niin kuin fanit, kun ne kuulee niin vanhat biisit, niin ne pitää mun mielestä mennä niin kuin ne menee. Talking about the old songs, one of the key things for a successful live show is to build an epic set list. No esimerkiksi joku Sleeping Sun oli täysin Floorin toive. Et se on yksi hänen lempparibiiseistään meiltä, että voitaisiko millään kokeilla. Ja se sopii hänen äänelleen hyvin, sitä on kiva vetää monen vuoden tauon jälkeen. Stargazers on toinen semmoinen, mitä me on itse halunnut pitkään soittaa. Musta siinä on hauska fiilis. Lähinnä nyt silleen, että biisejä, mitä on mukava soittaa, mitkä ei tunnu pakkopullalta, mitkä sopii Floorin äänelle. Floorin äänelle. Niin. Sille, että olisi niitä mukava varmaan niitä vanhoja kaivella vähän enemmänkin, mutta tässä vaiheessa mennään näillä mitä on. And in general, if I could go on tour tomorrow, I would be very happy to. I'm feeling super ready. We've been sitting on this release, for a while now. It's ready, it's there, and I can't wait to share it with the rest of the world. Yleisesti ottaen treenistä jäi hyvä maku. On siellä hiontaa. Ja sehän oli jotain kiinalaista sodankäyttötaitoa vai mitä se nyt olikaan se, että mikään suunnitelma ei kestä kosketusta viholliseen. Eli toisin sanoen lopulliset jutut kuitenkin aukeaa vasta siinä vaiheessa, kun me ollaan tehty muutama show. Treenaus opettaa treenaamaan, keikkailu opettaa keikkailemaan. Wise words from the old man. We'll see soon. Until then, enjoy the shows, the music and life itself.